Tikka hyvin, kaikki hyvin. Niin. Täällä ollaan. No niin. Ulla Tuus. Niin. Tämä oli yllätys meille itsellemmekin, koska meidän piti olla muualla, mutta nyt sitten, koska se peruuntui takatalvihkon takia, niin päätettiin kuvata. Niin, koska sitten voi olla, että sitten seuraavaan menee aikaa. Eli jos joku kiva meno peruuntuu, niin sitten pitää keksiä jotain muuta kivaa. Kyllä. Terve. Me ollaan Kunhan keritään. Sanna. Tiina. Niin. Ja luvattiin tähän alkuun tämmöiset esittelyt, kun hetki varmaan on siitä, kun ollaan esittäydytty. Niin. No, Sanna, kuka sinä olet? Ja mitä se täällä teet? Ja mitä se meille kuuluu? Avaudu. Mitäs mun piti avautua? No siis niin kysyttiin, että ollaanko paljasjalkaisia. Aloitetaan tästä ihan helsinkiläisiä. Niin ei olla kumpikaan paljasjalkainen helsinkiläinen, vaan melkein. Mutta mä oon syntynyt Lahdessa ja sitten muuttanut pääkaupunkiseudulle. Että mä oon kyllä koko elämäni asunut pääkaupunkiseudulla lukuun ottamatta sitä puolta vuotta, kun kävin syntymässä Lahdessa, mistä olin lapsena tosi katkera vanhemmille, että lukee Lahti. Mutta siis sehän yhdistää meitä. Minäkin olen käynyt syntymässä Hämeessä, vaikka niin. Mulla ei minkäänlaisia siis geneettisiä suhteja sinne. Mutta on siis pohjalainen. Mutta nythän sä oot asunut enemmän aikaa. On vuodesta 1991. Mutta on kyllä reissannut sitten vähän siellä täällä ja Tampereella. Ja maailman, tai no ainakin Euroopan äärissä, jos ei maailman äärissä. Joo. Ja siis me ollaan niin kuin alun perin opiskelukavereita. Että emme ollaan tavattu ehkä joskus vuonna 1992. Joo. Yliopistolla. Eli Helsingin yliopiston käytävillä. Niin. Ja ollaan nyt opettajia, ollaan molemmat ollaan opiskeltu suomea. Että ollaan äidinkielen ja suomen kielen opettajia. Sä oot ollut vähän... Ja mä oon myös vähän ilmaisun ja kirjallisuudenkin opettaja. Ja S2 on sitten se yhdistävä tekijä, että opetettu suomea toisena kielenä. Ja välillä vähän vieraanakin kielenä, mutta pääsääntöisesti toisena kielenä. Niin kuin koko tämä 90-luvun puolen välin tietämistä eteenpäin. Ja siis siellä tavattiin ja ystävystyttiin ja sitten nythän meillä on tämmöisiä sukulaissuhteitakin. Niin, että ensin oli meidän ystävyys ja sitten tutustuin Sannan serkkuun vähän paremmin. Että olemme nyt myös niinku sukua myös. Meillä on verisukulaisia. Niin, kyllä. Että sillä tavalla. Näin voi käydä. Niin. Ja siellä meiltä kysyttiin myöskin, että miten kauan neulottu, niin myös Tiina on tähän neulomiseen niin syyllinen. Jos mä oon syyllinen joihinkin asioihin, niin ollaan saatu vaikutteita niin. toisista. Miten kauan sä oot neulonut? No ekat neulomiset oli silloin alakoulussa ja silloinhan neulottiin varmaan tosi paljon verrattuna nykyalakouluun. Tai siis sitten väännettiin kaulohöyvät, lapaset, sukat ja sitten villapainankin on, mutta se oli yläkoulun puolella neulonut koulussa. Ja sitten lukioaikana 80-90-luvun taitteessa oli eka sellainen neulen buumi, että silloin niin oli Irene Usvasalot ja muut tällaiset kaffefassetit ja mitä näitä nyt oli, niin silloin on neulonut, tai siis silloin kudoin enkä neulonut mitään, silloin kujoin monta villapaitaa. Neulotko muuten tästä nykyisestä trendikkäästä puklelangasta? Mä en muista, että mä olisin koskaan katsonut niitä lankoja, että onko ne villaa vai akryyliä vai niin kuin mistä ne on tehty. Ja kyllä mä muistan, että kesäisin neulottiin puuvillan tapaisia asioita ja talvella neulottiin villan kaltaisia asioita ja sitten oli niin kuin paljon akryyliä myös. Ja mistä langat? No silloin oli siis meidän kylällä oli kangaslankakauppa ja että lankakaupasta, että ei marketista ostettu. Ei ollut marketteja. Ai niin, sori, mä katson helsinkiläinen tässä suhteessa.
Ei ollut markettia. Mutta oli ehkä semmoinen, että joka kaupassa oli kyllä lankoja. Että siis kaikki kaupat, niin kuin varmaan Novita ja sitten oli muitakin merkkejä. Mutta ja sitten mä tuun sellaista suvusta, mistä ihan kaikki naiset neuloo. Ihan joka ikinen. Mä en tiedä yhtään niin kuin aikuista tai mua vanhempaa naisihmistä, joka ei olisi neulonut. Ja sitten jos mä ajattelen niin kuin nykyisessäkin niin kuin meiningissä, niin se on poikkeus, jos ei neulo. Ja siis niin kuin mun tädit ja setien ja enojen vaimot, niin on todella taitavia. Et osa teki niin kuin ihan niin kuin muillekin. Että mä oon niin kuin ollut siis semmoisen tosi taitavien käsityöläisten ympäröimänä. Ja ihan kaikki. Ja siis mulla on paljon sukua. Ihan kaikki neulo ja hompeli. No mulla ei ole paljon sukua ja siis mun mummi on ainoa, jonka mä tiedän, joka niin kuin neuloi, mutta hän kuoli, kun mä olin 4. Että niin kuin, meillä ei ole siis, että... Hän olisi saattanut sut opettaa. Niin, kyllä. Ja tosin mummin sisko, mun isotäti Eeva kyllä osasi neuloa, mutta koska se neuloi että mä oon koulussa tietysti tehnyt niitä pakollisia ja silloin en kauheasti innostunut, mutta siis tein tummanruskea valkoraitaisen valtavan ison villasukan niin kuin siinä kun piti tehdä. Siis mä en ymmärrä, mä en silloin tykännyt ruskeasta, enkä tykkää nykyäänkään ruskeasta itselläni, siis on ihan kaunis väri, mutta... Tai ehkä sä tykkäsit siihen saakka ruskeasta, se kokemus pilas ruskean. Niin, en mä tiedä, mutta Eeva kuitenkin neuloi sen toisen sukan, niin kuin monella on käynyt, että joku on neulonut näistä pareista. Ja sitten en ole neulonut oikeastaan sen jälkeen, kunnes sitten, 15 vuotta sitten. Joo, siis kyllä mä muistan, että Sä olit raskaana eka odotit, niin silloin siitä se varmaan joku pesänrakennus vietti. Mutta siis mäkin neuloin siis silloin 20 ja 35 välillä silloin tällöin jotakin, mutta hyvin vähän. Mä en muuten ikinä ole muistanut sua ennen kuin sitten kun sen... Joo. Että oli mulla siis jotain sukan puolikkaita ja säärystimiä tai jotain sellaista pientä tein, mutta et muistan, että on Helsingissä vielä siis pohjalaisen osakunnan pikkiriikissä 15 neliön asunnossa, niin ne semmoisen yhden vihreän villapaidan sai valmiiksi siellä. Vuonna 91 tai 2. No niin. Ehkä 2 on täytynyt. Niin, no silloin me ei oltu vielä niin, silloin me ehkä oltiin tavattu, mutta ei tunnettu niin hyvin, että mulla ei ole minkäänlaista muistikuvaa ennen kuin silloin, kun olit raskaana ja rupesit neulomaan ja sit sitä kautta innostuin. No siis 2009 se on sitten lähtenyt tämä uusi boomi ja siihen niinku, sitä pikkusen alkoi olla ympärillä sitä, että mä muistan, että niin kun Marja esimerkiksi neuloi sukkia ja sitten mä ajattelin, että oi, siitäpä on tosi pitkä aika kun on tehnyt. Mitenköhän se menikään. Niin ja sitten mä neuloin pitkä aikaa vaan sukkia, sitten se vähän hiipui ja sitten Maria sitten esitteli mut Steven Westille ja loppu on historia, sen takia ollaan täällä. Niin. Että semmoista. Ja kyllä mä niin ajattelin, että koko ajan on lisääntynyt tämä niin kuin neulomi, että niin kuin ystäväpiiristä niin kuin myöskin lähes kaikki ystävät on alkanut jollain tavalla neuloa. Osa on jo neulonut aikaisemminkin, mutta sitten tavallaan on löytynyt ystävyyssuhteissa niin uusia puolia, koska on sitten yhdistänyt tämä neula. Ja kyllä niin kuin, me oltiin eilen tämmöisellä tutustumassa Helsingin niihin 2 uuteen lankakauppaan, Armiaansiin ja Lamco Companyin, niin yhdellä tämmöisellä isolla iloisella joukolla, niin, joka on tämmöinen syntyi ennen koronaa tämmöinen porukka, jonka kanssa on pidetty yhteyttä ja tavattu siis muutaman kerran vuodessa ehkä ja nyt sitten keksittiin, että käydään tutustumassa niihin lankakauppoihin ja silleen. Ja sitten muutenkin on, niin kuin, että olen perustanut työpaikalle neulekerhoa muiden, kun huomasin, että siellä oli joku, joka neuloi, niin että hei, voitaisiko perustaa tämmöinen ja silleen, että niin kuin semmoista. Olikohan siellä, mutta muita kysymyksiä ei tainnut oikein olla. Kuinka kauan on neulottu, mitä opetetaan, mikä työ, miten ollaan tutustuttu. Niin. Joo. Ollaanko nyt vastattu tähän ja sitten kuten kulttuurinurkasta, niin
Niin me ollaan myös tämmöisiä kulttuuritätejä, että me ollaan kiinnostuttu, niinku, että se on niinku neulomisen ohella niinku tärkeä harrastus ja sullekin myös vähän niinku myös työ sitten niinku tämä teatteripuoli semmoinen, että varmaan kiinnostaa, mutta sitten se on myöskin tuommoista ammatillista niin kuin sulla. Niin pitää vähän lukea ja katsella sillä silmällä, niin. miten saisi 16-19V ihmiset innostumaan teatterista. Niin. Joo, no ei se mullekaan niinku haitaksi, mutta se ei ole niin semmoinen olennainen osa mun työtä, että siinä mielessä. Joo. Ja meillä on ollut siis semmoinen kuukausi joskus heinäkuun helmikuun alussa. Mitä näitä jotain. Niin. Viimeksi ja silloin itse asiassa oli menossa, yritettiin houkutella suokin, niin oli ruotsinsuomalainen Markus Krunegårdilla oli keikka täällä. Ja mutta sä olit vähän semmoinen puolikuntoinen. Mä en uskaltanut lähteä. Mutta se oli kyllä hauska keikka. Ja levy on aivan mielettömän hyvä, Nokia Ericsson, suosittelen. Ja me siis kuunneltiin meidän Lappimatkaporukalla sitä niin kuin koko sitä varsin, kun ajettiin niin kuin, ihan niin, jostakin Pellosta Tornioon Kemiin saakka, että se sopi siihen täydellisesti. Se on kiva levy, mä tykkään, mä oon kuunnellut sitä tosi paljon. Että suosittelen, että jos ei ole tuttu, että on tehnyt aikaisemmin ruotsiksi ja sitten tuli yhtäkkiä tämmöinen sille aha-elämys, että haluan tehdäkin äidinkielelläni musiikkia ja se on kyllä tosi kiva. Ruotsin arppa. Niin on muuten, niin. Jos tykkäät arpasta, niin varmasti tykkäät tästäkin. Niin. Tykkään susta. Niin. Niin. Joo. Hei, älä mene muovikassiin, kissa. Kissat kassissa. Niin. Silloin sen ruokapurkit, niin se toiveikkaana, että joskus sieltä aukeisi purkki. No niin, ollaanko me neulottu, tai mä voin nyt sanoa, että meillä on voidaan kertoa, mitä on päällä, niin ollaan neulottu. Minun viimeinen 7 päivää 7 aloitusta. Sä oot saanut kaikki valmiiksi. Sä oot saanut kaikki valmiiksi. Palvo. niin. Mutta tää oli ainoa tämmönen iso työ. Ja tää on siis laine 18 Turtle Dove Cardigan, jonka on neulonut Robsin Airista. Mitä se Turtle Dove tarkoittaa? Se on sepelikyyhky. Okei. Joo, koska munkin piti katsoa, koska mä en tiennyt mikä se oli, mutta sit kun tuolla sepelikyyhky, niin. Joo, tuolla Sari Nordlundilla on Turtle Dove huivi, semmoinen pieni musta tosi, olisiko se semmoinen yhden vyyhdin tai ehkä vähän vähemmänkin tarvii, niin semmoinen, missä on palmikko, joka on tosi kaunis. Niin sit mun piti katsoa, että mikä tää nyt on tää. Mutta nyt mä en muista tämän tekijää, mutta hän on tehnyt siis niinku Turtle Dove sweateri. Nimes, me luvattiin parantaa, ei olla. Huonommaksi on mennyt. No joku. Mutta laine 18. Niin, mä muistin paljon. Mä muistin tämän nimen ja mä muistin, että laine 18. Ja niin, että eikö ole nyt aika pitkä. Ja muistin Sari Nordlundin nimen. Me voidaan tehdä tätä kuule 100-vuotiaaksi. Esitellään pokalla vaan. Kaikkia vanhoja en muista. Mä kaivelin tuosta äsken muuten noita vanhoja neuloja, että aion esitellä, koska meillä alkaa myöhempien aikoina Kal, niin siinä nyt voidaan testata nimimuistia. No niin, no mutta nyt mä nousen vähän ylös. Tämmönen. Ja minusta väri on ihana. On. Ja tää on tämmönen
Sä tulit tänne katsomaan, mitä mä teen. Täällä jotain jännittävää tapahtuu. Niin, joo, moi. Moi kissa. Niin teen tämmöiset vähän niinku lyhyemmät hihat. Siinä oli mun mielestä lyhyemmät hihat myös niinku siinä ohjeessa. Ja sitten nyt mä oon oppinut sen, tässä en tehnyt kuin yhden tämmöisen lyhennetyn kierroksen tänne alaselkään. Mutta mä ajattelin, että olin ajatellut, että olisi voinut olla vähän lyhyempi, mutta nyt kun mä katson tätä, niin eihän tämä nyt ole ihan tyhmän pituinen, vai mitä sä sanot, Tiina, tästä pituudesta? Ei, se on oikein hyvä. Niin. Hei Lusi, näytä takapuolta noille katselijoille, että semmonen. Ja tää oli semmonen, että mä tein meidän työpaikan neulekerhossa, niin rupesin tekemään näitä raklan lisäyksiä, että laskin ne. Ja sitten kun mä olin sitten seuraavalla kerralla, kun katsottiin, tai kun mä rupesin tekemään myös työpaikan neulekerhossa jatkamaan ja rupesin laskemaan, että paljonko täytyy tehdä vielä raklalisäyksiä, niin mä olin ihan päin prinkkalaa laskenut ne. Että siis kannattaa tämmöisiä tehdä, kun on paikassa, jossa höpöttää, niin laskee niitä semmosia, että mä olin niinku, varmaan niinku tehnyt, jotenkin mennyt päin väärin, koska mä olin niinku tässä vaiheessa niin lisännyt kaikki tänne hihoihin. Ja sitten nämä etu- ja takakappaleet niissä oli liian vähän silmukoita. Mutta sitten tätä ei ole kauhean kiva purkaa tätä airia, niin mä sitten vaan kylmän rauhallisesti ajattelin, että nyt mä jatkan vaan ja lisäilen sitä. Ja sitten täytyy katsoa, että rupeeko se pussittaa, mutta ei mun mielestä tässä nyt näy mitenkään. Ja eihän sitten haittaa, että se tuo jo tuossa vaiheessa, kunhan sitä katsoo siinä. Niin. Kauheasti on nyt actionia täällä yhdellä tyypillä. Joo, mutta tämmönen valmistui, mutta siis minusta ihan kaunis ja ihan kiva, mutta kun mä panin tämän päälle, mulla oli 1 päivä tää päällä jo, niin mä tajusin, että mä en tykkää villatakeista. Mikä niissä on se? No kun ne jotenkin, ne aina jotenkin, musta tuntuu, että ne valuu. Ja sit mulla oli tästä kohtaa kylmä. Niin. Antaa semmonen huivi. Niin, no ehkä sitten joo. Mutta no nyt, että jos mä seuraavan kerran, kun mä rupean esittämään, että mä teen villatakkia, niin sitten... Entä se napillinen villatakki? Ei. Mulla on myös napillisia. Ei auta. Siis mä oon tehnyt esimerkiksi sen, joka on ihan todella kaunis Jenny Ansahin, siis kotikotonin suunnittelema niitty cardigan, jonka testineuloin. Ja on esitellyt täällä. No siinä kyllä mua ärsyttää se, että mä en osannut tehdä niitä nappilistoja kauniisti, mutta ei niitä niinku huomaa. Tai jos joku katsoo mun nappilistoja, niin vähän niinku tinguttaa ja ne voisi tehdä uusiksi, mutta se on tosi kaunis ja siinä on napit ja se on niinku hyvän kokoinen, mutta mä en osaa sitä käyttää. Ja sittenhän mä tein pompomin niin suomasinkusta ja sitten jostain silkkimoharista mustaraidallisen ei vaaka, vaan ton hohilokatellin vastaavanlaisen. Se on hohilokatelli semmonen, missä on joka toinen tämmönen raidallinen, niin silkkimohari ja joka toinen fingerin vahvusta. Niin mä en osaa käyttää niitä, että jotenkin se ei ole mun, että nyt on testattu ja opittu. Eikö sulle siis tuu sitten sitä, että sä oot niin kun töissä vaikka niin, että jos istuu niin tulee kylmä ja jos opettaa, niin tulee kuuma, koska mä koko ajan niin riisun ja puen työpäivän aikana. Ei mulle, siis tää on kyllä. Ja sitten mulla on aika paljon noita puuvilla yhdistelmästä ja ohuita fingering, että Joo. Ja nythän siis niinku esimerkiksi Entäpä liivi?
Mullako kylmät kädet? No pitää kokeilla. Niin. Niin. Mä kyllä katsoin siis Laine 19 oli aika kiva liiviohje. Ja hitsi vielä, sitähän muista pitänyt, kun me käytiin siellä Armissa ja mä mietin sitä, kun me käytiin eilen Armissa ja mä oon halunnut ostaa tätä motaa, tätä espanjalaista tämmöstä Wool Dreamersin tämmöstä 100% villalankaa. Tätä oli siellä, mutta mä ostin nyt vaan yhden sen takia, että mä halusin vähän testata, mutta mä itse asiassa katsoin, että tuossa Laine 19 oli tosi kaunis liivi, semmoinen kirjoneula liivi. Hei! No niin, testing. Ehkä se on tää näin, mutta nyt ei ole tarpeeksi. Ehkä mun täytyy vielä sitten käydä hakemassa tätä vielä toinen. Mä luulen, että se riittää siihen. Täytyy katsoa. Kyllä laitoin ylös, mutta semmonen. Joo. Yes. Joo. No onko sä voisit, mikä sun valmistuneinen tilanne on? No mun valmistuneinen tilanne oli se, että mulle tuli semmoinen lähteissä semmoinen, että mä oon esitellyt nämä kaikki. Ja sitten mä en ollutkaan esitellyt niistä mitään. Tai 2 valmistunutta oli Kissa Pipo. Ja sitten mulla oli ilmeisesti viimeksi päättelemättä toi hame. Niin, josta on Instagramissa semmoinen jämälanka hame, lyhyt hame. Joo. Ja Chanel-hame. Chanel, niin siis siitä piti tulla siis pyllytin, eli tämmönen retkihame, mutta retki-asia, kun on ulkona ja istuu kylmällä, mutta sitten tulikin niin hienon näköinen, että minä otin sitten mun edustushame. Se on ihan upea, se on todella upea. Teatterissakin se päällä, niin. Seinäjoella asti. Niin. Ja se on tosi mukava ja lämmin. Joo. Mutta mä ensi kerralla pitää ostaa pukea. Joo, se on upea, mutta jos ette ole nähnyt, niin Instagramissa on siitä kuvat, että kannattaa käydä katsomassa ja sä ehkä sit voit jossain vaiheessa kertoa, että ehkä seuraavalla kerralla kun se on, niin sä voit vähän ehkä kertoa vielä kiinnostuneilla tekniikoilla, että jos haluaa, koska se on siis aivan älyttömän upea. Sitä oli kiva tehdä, se oli oikein kunnon terapeuttinen pläjäys. Vähän niin kuin siis tämä oli samankaltainen, että ei ollut mitään ohjetta omasta päästä, kun vaan antoi mennä ja sitten teki mitä huvitti. Ja oli virkistävää neuloa ilman ohjetta. Oletko käyttänyt paljon tätä? No siis oon, siis kesäsin tää on mökillä, eli mä hillun siellä sitten tämän kanssa ja nyt sitten. Mutta meidän lämmitysjärjestelmä on tänä talvena toiminut. Tätä ei ole ollut niin paljon tarvetta tälle. Vaikka on ollut niin hirveät pakkaset. Niin, on siltikin toiminut. Niin. Mullahan on aika viileitä täällä kotona. Että se on myöskin semmoinen, että täällä kotona käyttää. Ja sitten sillä tavalla kanssa, että niin kuin varmaan monissa työpaikoissa niin laskettiin lämpötilaa monistakin syistä, säästökuluista ja ilmaston ja kaikkea muuta. Sähkön hinta-asiat. Mulla on kyllä ollut tarpeen. Joo. Mulla valmistui myös toinen, jota mä oon myös esitellyt. Mulla on täällä hirveä määrä paitoja muista syistä, mutta Toi on ihana. Toi on itse asiassa mun väri. Niin on. Meillä ollaan tämmöisiä vähän. Pitäisikö mun laittaa tää vielä päälle? No laita. Joo. No niin. Tämä on siis Striptease. Tämä on mun tietysti luottoneule, eli mä oon tehnyt 7, kun mä laskin, että mä oon tehnyt 7 lentopaitaa. Sulla ei ole lentolupakirja. Niin, melkein. Ja tää on nyt mun viimeisin. Ja tää on tehty tosta Jalovillan räsysorjasta väristä petroli. Ja sitten tässä on tuplasti olisikohan se ollut kans petroliväri, niin Novitan tuulilankaa, mutta kaksinkertaisena, joka on siis semmoinen mohair-viskoosi. Ihana.
tästä tuli kyllä niinku upea ja mä tykkään kyllä tästä väristä, vaikka tää on mulle vieras väri, mutta tää sopii minusta aika hyvin kuitenkin mulle Ja se sopii sun huivien kontrastiväriksi. Joo, se on totta. Ja sitten kun tästä ei nyt ehkä näe, niin se tuuli, kun siinä on viskoosia, niin se jännästi kimaltelee ja sitten Pitäisikö sun pyörähtää? Joo. Ja tässä mä tein muuten semmoisen modauksen, että mulla on täällä tehty niin kuin aika paljon lyhennettyjä kerroksia tänne selkään. Joo. Että sen lisäksi, että mitä täällä on niin kuin siinä ohjeessa, mutta sitten mä lisäsin, kun just siellä meidän työpaikan neulekerhossa, niin yksi sanoi, että hän aina tekee selkään lyhennettyjä kerroksia silleen, että menee tänne kainaloon ja sitten kääntyy. Joo. Niin mä teinköhän mä 3 semmoista niin kuin edestakasta. Ja se on itse asiassa tosi hyvä mulle, koska mä oon kyllä huomannut, että mulla usein jää ne, kun mä teen vielä lyhyitä ja tämmöisiä kropattuja, niin ne jää vähän hassusti tonne noin. Niin sit kun tää oli, niin tää oli minusta hyvä. Ja sitten mä maltoin tehdä aika pitkät hihat, koska mä yleensä aina en malta sitä. Ja sitten tässäkin kyllä kävi sellainen, että tässä on aika iso niin kuin kaula-aukko. Ja tässä niin kuin oli se, että jossain neuletapaamisessa tein tätä näin ja muistin, että... No eikö se ollut just sellainen Markus Kruunekoodia Niin olikin, joo. Niin tein sitä, niin tästä tuli liian lyhyt. Mä muistin väärin, että montako piti tehdä. Et lentolupakirja voi olla niin, että jos luulee muistamassa niin näinkin voi käydä. Niin, mutta ei se ole mua haitannut itse asiassa sitten, että tää on ollut... Ja tää on ollut jännittävä, koska tää ei ole... Mä oon käyttänyt tätä, sen jälkeen kun tää on valmistunut, niin mä oon käyttänyt lähes päivittäin tätä. Että jotain joskus aina välillä vaihtanut, mutta tosi paljon on käyttänyt. Ja tää on tosi vähän nyppyyntynyt. Et varmaan se... Ja sitten tässä ei niinku näe ehkä niin tosta noin, mutta tässä on tosi paljon tämmöistä haloa tai pörröä. Että tää on niinku pörrysempi. No siellä on tuplat ne pörröt. Niin semmonen. Mutta sitten joku tässä vähän on sellainen, että nyt kun on talvi ja on kuiva iho, niin kyllä niin kuin vähän semmoinen niin kuin, sähköinen? Ei kun vähän kutittavaa ehkä saattaa olla niin kuin silloin tällöin, mutta se ei silleen häiritse mua, mutta mä tunnen, että tää ei ole niin pehmeä kuin joku muu. Ja mulla on vähän semmoinen olo, että olisiko se sitten, en tiedä, onko se tää yhdistelmä vai mikä tässä niin kuin vähän kutittaa. Että semmoinen niin kuin muille, jotka, jos olette tosi arkoja, että semmoinen, mutta oon tykännyt ihan hirveästi. Ja niin kuin, mä en ole mikään niin kuin herkkä kyllä, mutta että semmonen on valmistunut. Että 2 tämmöstä, siis 2 villatakkia ja villapaitaa on valmistunut tämän vuoden puolella mulle itselle, kun mä tajusin, että viime vuonna mä en tehnyt teinkö mä 2 viime vuonna. Mä tein sen harmaan lentopaidan, jota on käyttänyt ihan hirveästi, joka on ja sit mulla on tossa noin se Paula Pereiran raitapaita, jonka nimeä en tietenkään nyt muista. Mutta muistin, hei, suunnittelin. No niin, jotain jokaisesta. Jotain. Hyvä. Että semmonen valmistui. Hyvä sanoa. On mulla tässä pari muutakin valmistunut, onko sulla jotain vielä mukana? Ei mulla on mukana mitään, kun mä luulin esitelleeni. Niin mikäs tuo sun raita tuolla? Eikö se on sun keskeeräinen? Keskeeräinen. No sitten mä näytän. Nämä oli viimeksi kesken. Nämä valmistuu Jalovirran passista. Arpiset haavat niminen. Arpiset haavat? Joo, tää on siis jonkun laulun mukaan. Okei.
tehty. No nyt on nimi. Niin. Niin, Ei ole mikään sepelkyyhky. Ei ole, tämä ei ole mitään, mutta tässä on niinku mun lempivärit, niin tämmöiset sukat, jotka menee mun sukkalaatikkoon, koska mä myöskin kaikki sukat on mennyt, mutta mulla on nyt niinku käytössä, niin mä ajattelin, että mä teen nyt itselleni sukkalaatikon, että nyt mä oon aloittanut näillä pässeillä. Ja sitten eilen valmistuu, mä oon tehnyt 2 tämmöistä pientä näitä sohvia-shaalia. Ja tässä nyt kävi semmonen, että tässä loppui lanka kesken, että tuli vähän tommonen, että kun täällä on tämmönen oikein, niin tuolla näkyy, että tuo on tommonen vähän nopeammin kavennettu, mutta eipä se nyt niin haittaa. Tää menee sille meidän ystävälle Marjalle. Kiitokseksi näistä vuosista, niin saat tän pikkuhuivin, josta loppui lanka kesken. Mutta tää on Sadness Gardenin duoa, josta kerron kohta lisää värissä Karri, joka on ostettu Ilosta. Ihan ei riittänyt lanka. Tai mä niinku... Oliko taas joku neulet tapahtunut? Oli kyllä, mutta mä mittasin, että 25 grammaa on, niin jotain tapahtui, että semmoinen, mutta siis nyt, mutta sä oot tehnyt näitä Sophie Scarfeja muutama. Joo, mäkin oon tehnyt näitä useamman. Ja mä ajattelin, että tää voisi olla myös semmoinen, näitä voisi tehdä, niin kuin, että nämä olisi hyviä tämmöisiä lahjoja. Ja nyt varsinkin kun tullaan tänne niin kuin kevään päin, niin ei tarvii enää niitä niin kuin jättihuiveja. Niin. Plus 25 senttiä lunta. Ja nyt mä vielä sitten mä olen ruvennut virkkaamaan. Mutta vaan mun piti opetella. Ja Älä muuta virka, niin en ehkä muuta virka, mutta olen virkannut tämmösiä vesimelonimerkkejä. Ja nämä on nyt tämmöisiä poliittisia myös, niin kuin, että ehkä tiedätte, että Palestiinan lipun värit on punainen, valkoinen, vihreä ja musta, ja se on kielletty esimerkiksi. Siis mikä on kielletty? Noin värien yhdistelmät vai? Lippu on kielletty esimerkiksi Israelissa ja monessa, että sen lippu takia on kielletty. Niin sen takia on ruvettu tekemään, ja jos niin kuin seuraatte vaikka tätä Gaza-tilannetta ja tiedotusta, niin usein näkyy niitä vesimeloneja sen takia, että tämä on niinku sit sen niinku symboli, palestiinalaisten symboli. Ja tämä on nyt tämmönen niinku yksi pieni tämmönen oma teko, koska se Israelin niinku tekemä, ei sitä voi sanoa muuta kuin kansanmurhaksi enää, koska niinku ihmiset eivät pääse sieltä pakoon. Ja niin kuin se on... Jos tässä niin kuin maailman tilanteessa hyvinvointivaltiossa kuolee ihmisiä nälkään. Niin, lapsia kuolee nälkään. Ja niin kuin, että no Hamasin terroristiteot emme kannata Hamasia, mutta se, mitä Israel tällä hetkellä tekee Gazassa, niin on väärät kärsijät. Joo, hävytöntä tai häpeällistä, ja häpeällistä on se meidän hiljaisuus. Niin sit mä oon ruvennut tekemään näitä tämmöisiä pieniä vesimelonimerkkejä. Mulla on itselläni tämmönen laukussa, ja sitten oon antanut onko näitä... Onko kukaan reagoinut niihin? Tai onko se... No ei ole vielä niinku oikeastaan tullut, että tai että on niinku huomannut, mutta ehkä tämä ei ole myöskään niin tuttu, niinku, että mitä tämä on. Tämähän on ilmaisohje. Kun mä oon nyt ottanut tämmöisen tavan, että mä laitan joka kuukauden lopussa meidän Instagramiin mun neulepinon, koska mä haluaisin pitää kirjaa siitä, mitä mä oon saanut aikaisiksi. Ja mä oon tehnyt Ravelrya, mutta nyt se on jotenkin vähän, niin mä ajattelin, että mä teen tämmösen. Ja sitä on nyt ruvennut muutkin tekemään, että on nähnyt, että on tämmönen niin kuin kuukauden neulepino. Ja se on musta kiinnostavaa nähdä, että mitä ihmiset neuloo. Ja en tarkoita tällä myöskään sitä, että
mulla on ollut nyt taas niin kuin paljon neuleaikaa ja mun elämäntilanne on sellainen, että tämä ei ole mikään sellainen, että täytyy saada kauheasti valmista. Tämä ei ole mikään kilpailu eikä harrastus. Niin, harrastus ja niin kuin en halua aiheuttaa kenellekään paineita valmistuneista töistä, mutta se on mulle itselleni semmoinen, ja mua kiinnostaa se että mitä on muut neuloneet, että tehän voitte tehdä myöskin niin kuin, neulepinohan ei tarvitse olla valmiita töitä, sehän voi olla vaikka keskeeräisiä töitä tai jotain. Neulepino voi olla niinku, kirjoja, jota luin, tai neulekirjoja tai muuta. Aivan. Mutta siellä helmikuun mun neulepinon, niin siellä on myös niinku, niitä mä oon silloin jo virkannut näitä, niin siellä on se ohje tästä näin ja tämmöinen tulee muutamassa 10 minuutissa tämmöisellä ei-virkkaamiseen erikoistuneelta ihmiseltä. Piti opetella taas, että miten sitä virkattiin ja sitten Eikö se ole kovallista, kun sitä pitää koko ajan tuijottaa? Niin, joo. Siis se vaatii katseen jatkuvasti. Joo. Taas neulaminen ei vaadi sitä. Ja sitten mä tiedän, että mulla on ihan väärä asento sillä virkkuukoukulla. Että en mä tiedä, onko se oikein jotain väärää, kun katsoo jotain Instaan. Ihmiset virkkaa todella monella eri tavalla. No, mä voin ehkä... Onko siis sillä tavalla, että kipeytyy mielessä väärä? No joo, kyllä siis, mutta nämä on niin pieniä, että tässä ei, mutta siis joo, kipeytyy mulla ja sitten ja sitten siis sillä, että siis tosi kömpelön näköinen on se mun. Mutta näitä olen virkannut ja jos niin kuin tämä niin kuin asia on sinulle jotenkin tärkeä, niin haasta teitä virkkaamaan näitä kanssa myös. Niin tämmöisiä on tehnyt valmiita töitä. No mitäs sitten, sulla on nyt menossa siinä, niin mitäs sulla on siellä menossa? Mulla on menossa semmonen siis niin kuin tytär valitsi vuosia sitten huivilangat hiihtolomalla, olisiko 5 vuotta sitten. Eikö täällä nyt ole yhtään vyötettä jäljellä? Oliko toi muuten Nurjasta? Se oli Nurjasta silloin kun me oltiin, tästä on varmaan ehkä... Tässä on tosi monta vuotta. Ja sitten nyt mä en... Nyt hävisi vyöte. Tää on 4 kerää ollut ja 0 vyötettä nyt. Eli 4 vyötettä on häipynyt. Tää on joku joku semmoinen. Katia Concept varmaan. Joo. Niin enkä nyt muuta tiedä muuta kuin, että ajattelin tehdä vanhan kunnon baktuksen, että 2 kerää puoleen väliin ja sitten, ootas nyt. Oi. Niin tää on tämmöstä niinku... neuletta itsessään. Niin. Että tässä on tämmönen neuleketju silmukkaa. Joo. Niin mutta nyt tää on ollut niin pitkällä tauolla, että mä en muista miten mä oon tehnyt lisäykset. Okay. Ja tässä nämä lisäykset alkupäässä on erinäköiset kuin tästä eteenpäin, mutta sitten mä ajattelin, että no ihan sama, että tässä on kuitenkin... Tuleeko se sille, joka tämän on valinnut vai kuka sen... Luoja yksin tietää, mitä teini pitää ja mitä ei. Niin, se on totta kyllä. Että mä nyt teen tämän ja siis varsinaista pulaa mistään neuleista ei ole ja sitten niin kun saa vaikka sitten antaa kavereillensa tai muuta. Mutta tässä tulee tosi kiva kyllä. Niin tää voisi mennä keväälläkin. Että toivottavasti pitää. Ja nyt tää on nyt semmosessa niinku, että vanhoja pois. Niin, että sä teet sitä niin pitkään kuin... niin. Puolessa välissä niin suurin oletusarvo on se, että niin langat loppuu yhtä aikaa, mutta sitten taas niin kun loppuu 1 kerran, niin ruvetaan taas vähentämään. Kuinka usein sä lisäät? No, jos tekee baktuksen tälleen, eikö sekin ole ilmaisohje? Se on ilmaisohje. No sitten mä voin kertoa, miten se tehdään. Niin jos tekee baktuksen tälleen 2 värillä, niin sitten aina kun vaihtuu se toinen väri, niin mä lisään. Tai kun vaihtuu se toinen väri, niin kaventaa. Niin tässä ei tarvitse laskea yhtään mitään. Eli onko se sinne ja takaisin, mitä sä teet tuonne? Sinne ja takaisin vaihto, sinne ja takaisin vaihto. Kun joka 4, niin se tarkoittaa sitä, että aina kun mulla on tää tumman sininen, niin sit mä lisään. Joka kerta tumman sinisen alussa lisään, kun se alkaa niin kuin valkoisen jälkeen. Ja sitten valkoisella menen sinne ja takaisin ja sitten taas tumman sinisellä lisään sinne ja takaisin. Ja sitten sitten lisäykset muuttuu vähennyksiksi. Että tämä on semmoinen tapa tehdä baktusta, joka sopii kokouksiin ja muihin.
Tää on ihana, tästä tulee tosi kiva. Joo, katsotaan, meneekö lahjalaatikkoon vai meneekö teinille käyttöön ja mitä tapahtuu. Joo, you never know. Joo. Toinen teineistä on sitten suunnitellut itsellensä hienon paiden. Se haluaa siihen, niin kuin, siinä on tähtikuvioita ja kaikkea jännittävää ja värejä ja muita, niin täytyy sen kanssa sitten. Tuleeko sitten intarsia vai oletko tehnyt koskaan intarsia? Olemme joskus silloin muinoin tehnyt. Niin. Että tiedän sen idean, mutta katsotaan nyt. Milloin tulee semmoinen hetki ja mikä siis tavallaan joku sinne pitää ottaa pohjaksi. No hei, mulla on, mä näin, että sulla on tuolla vielä, mä voisin tässä välissä näyttää myös, mulla on keskeneräinen työ. Tätä sä et, oot sä nähnyt? Et ole nähnyt livenä. Jännittävää. Jupiter Crop. Onko tästä ollut puhetta? On ollut puhetta, siis tästä värimaailmasta oli puhetta. Joo, nyt on ihan hauska nähdä se. Joo, no toi on se Jupiter Crop. Tämä on siis ton Caitlin Hunterin eli Boyland Knitworksin. Ja henkilö, joka on suomen sukuinen ja monissa nimissä on sitten, voisi olla vaikka Sepelkyy. niin voisi olla. Ja tämä oli nyt siis, jos puhutaan nyt tästä näin, että minähän olen ajatellut, että lankoja ei osteta, koska niitä on. Niin nyt tässä tuli tämmönen sääntörikkomus itselle, mutta ei tämä nyt ollut mikään semmoinen vakava asia. No siinä on parempi kuva siitä. Mutta mä oon ajatellut, toi on ollut mulla ostettuna pitkän aikaa. Se on vähän tämmöistä niin kuin islantilais-riddarhenkiä myös ensivilkaisulla. Joo. Mutta toi oli jotenkin sen kanoista. Tai niin mä ymmärsin, että tälleen. No, mä katsoin siis yhtenä työaamuna, join aamukahvia ja sitten yhtäkkiä illolaako Instalive. No sit mä ajattelin, että mä katson tätä Instaliveä ja sitten ne puhuu, että ne pistää Sadness Gunnin duoista semmoset värit pois puoleen hintaan, jotka niin ketkä sanoo? Siis ilolaiset. Ilolaiset. Niin. Jotka poistuu. Ja sitten kun ne näytti niitä värejä, niin siinä oli mun värit. Ja sulle tuli tarve. Niin, ja sitten siltä istumalta tilasin. Päätin, että olin kattonut edellisenä iltana, että ton mä haluaisin tehdä tuon Jupiter Cropin. Toi on sportista, mutta se Sadness Gunnin duohan on DK-vahvusta. Mä ajattelin, että ihan hyvin voi tehdä. Ja siis en ole tehnyt mitään tilkkusia, enkä laskenut, että tästä on jännitysnäytelmä, että minkälainen tästä tulee. Mutta Tuleeko poncho? Tai minkälainen tulee? Pinkeä napapaita. No tuohan on semmoinen pinkeä napapaita, sehän niin kuin sitä, että se on noudattanut sitä. Me en tiedä sitten, että onko se pinkeä napapaita ihan se, mitä mä haluan pitää. Mutta kaikki me haluamme pinkeitä napapaita. Mutta sitten mä tilasin 3 väriä, tuossa on 5 väriä, ja laitoin perään Instaan, että hei, yksityisviestinä, että mä tilasin nyt Jupiter Croppiin 3 väriä, mutta tarvisin vielä 2 väriä, että voitteko ehdottaa, kun on niin vaikeaa niistä kuvista katsoa. Ja sitten rupesin tekemään töitä ja tuli ilmoitus heti, että olemme pakanneet ja lähettäneet. Sitten mä soitan takaisin sinne äkkiä, että hei, että älkää viekö vielä postia, että siihen pakettiin tulla vielä lisää lankaa, että ette ole varmaan nähnyt mun. Ja langat oli mennyt, Laura vastasi ja langat oli mennyt Jonnan mukana ja sitten se oli, että ei mitään hätää, että mä yritän saada Jonnan kiinni ja paketti saatiin pelastettua ja sitten ne laittoi mulle ehdotuksia väreistä. Ja sitten valitsin ja nyt itse asiassa 1 väri oli tämä näin. Ja kun mulle tämä ruskea on vaikea väri, mä en ymmärrä, että miksi mä sit kuitenkin ajattelin. Se on tulossa sun elämään takaisin. Niin, no mutta tää nyt ei sitten, sen takia sitten tuli tää näin, että mä tilasin sen, mutta sitten se ei sovi mulle. Niin
Mutta tässä on nyt sitten mun Jupiter crop menossa. Tätä on vaikea näyttää. Eli tuttavallisimmin Juro. Juro. No niin. Sitä pitää oikeastaan katsoa tuolta vähän kauempaa kuin lähempää. Miltä se näyttää? Hyvältä se näyttää. Se näyttää niin kun saa sitä etäisyyttä niin tuosta kameran kautta. Niin, ja sitten tämähän on vielä tämmönen niinku myttynen, kun tää on kirjaneuletta, ja nyt kun tää on vielä tämmöisellä puikoilla, että tää nyt on vähän mytyssä. Eli tähän väriin ihastuin yllättäen tähän. Tää on brick. Ja sitten toinen väri, johon ihastuin, onkohan se täällä näin, mulla vielä täällä näin, niin on tämmönen vaaleanpunainen, joka on, onko se tää 3522, tämmönen vaaleanpunainen, niin nämä oli ne, mistä mä niinku lähdin liikkeelle, nämä mä halusin. Ja sitten tässä on tämmönen, olikohan tää green olive, tämmönen vähän niin kuin... Onko siinä vihreä? No, on se, joo, se on se näyttää tulossa. välillä niin kuin harmaalta ja välillä vihreä. Tää on se on toi. Joo. Ja sitten oli toi ruskea olisi ollut tähän, ja sitten oli valkoinen, jonka mä otin sen takia, että tossakin oli valkoista ja mä ajattelin, että se raikastaa. Sitten oli toinen vaihtoehto, oli semmonen niinku mannapuuro, siis manteli tai mannapuuro tai joku semmonen. Mutta mä ajattelin, että se raikastaa sitä. Ja sitten olisi ollut tää näin. Mutta nämä ei kyllä myöskään sitten nämä on liian lähellä myös sävyissä, niinku, mutta tää ruskea ei nyt ollut mun. Niin sitten mä kävin hakemassa sitten Snurresta, kun mä hain sitten tämän 5. värin, jonka mä otin, siis tääkin oli silleen, että oli kauhea kiire, niin sit mä pikaostoksena, ja tää oli ehkä eri, mitä mä olin ajatellut, mutta nyt se on tää. Ja näitä on tulossa. Mutta tääkin on nyt jännittävää, että tästä joku sanoo, että onhan se niinku jännittävää niinku tehdä lyhythihasta kropattua villapaitaa. Mutta tämähän on puu. No se liivi tulee kanssa, mutta tämähän on nyt siis, kun duohan on niinku puuvilla. Tässähän on siis niinku puuvillaa. Mitä tässä on? Eikö se ole puoli? Puoli ja puoli tai jotenkin Muistan silleen. tämän. Missä se lukee? 50 grammaa ja... No, mutta... Mä voin kaivella, jos sä esittelet. Joo, no tossa se on. Niin. Se on siellä kiinni. Joo. Joo. Ja tää on kyllä siis ihanaa neulottavaa tää duo, että suosittelen lämpimästi tätä näin. 55% merinovillaa ja 45 puuvillaa. Joo. Eli merinoa, joka on niin superpehmeää siis. Joo. Ja tässä on 115 metriä, ja siinä oli vasta 12 100 grammalla. 115. Joo. Niin tämmönen. Ja teen varmaan isointa kokoa tästä näin uskoisin, mutta joo, tässä vaiheessa ollaan menossa, että mä oon niinku, ja sitten mietin järjestystä sillä, että tässä kuvassa, missä on tää, jos voi näyttää tätä näin, niin tässähän menee selvästi niinku vaaleammasta tummempaan. Niin vähän silleen mä oonkin myös tehnyt. Ja sitten tässähän tämähän on todella kropattu, että en tiedä pystynkö ihan näin lyhyttä tekemään ja riittääkö. Ja sitten mä en tiedä, että teinkö mä näitä viimeisiä tähän näin, niin haluanko tähän kohtaan kirjoneulettavaa ja teinkö, ja sitten se riippuu vähän, että miten paljon mulla on sitä pääväriä. Mä ostin sitä kyllä niinku ylimääräistä, että olisinkohan mä ostanut 2 yhtiä yli sen, mikä siinä oli siinä
niin kuin laskennallisesti. Mutta... Ja sitten jännitysmomentti, että mä teen kyllä siis sillä puikkokoolla, mikä tässä oli niin kuin suositeltu puikkokoku, mutta siis tämähän on DK-vahvusta. Ja en ole laskenut, että se on sitten siinä vaiheessa, enkä tätä ole kokeillutkaan nyt, kun tämä on tämmöisessä vaiheessa, että sitten siinä vaiheessa, kun on erotellut hiati. Sen ajan murheita. Sitten mä kokeilen, että oliko tämä Swan show. niin, vai mikä tämä oli, että semmoinen, mutta elän vaarallisesti. Sitten mulla on täällä yksi vielä sukkaprojekti, joka on jossa on Eldur Janssin tätä, mä ehkä esittelin tätä, en tiedä on tehnyt tänne tiimalassikantapää, joka jotenkin, josta tuli joku outous, mutta mä korjasin sen silleen, mutta en tehnyt tonne noita mitään tommosia kiiloja, enkä tiedä, että ei ole siis minulle, koska tää on liian pieni, niin tämmönen on tää Eldur Janssin lanka. Semmosia on mulla. Sulla oli vielä tuolla joku, oliko sulla joku keskeinen? Joo, mä jäin katsomaan jännitysnäytelmää, että näkyykö kissa. Nyt se näkyy ollut. Niin. Tuossa rapistelee. Niin. Joo. Mulla oli vielä yksi kesken, minkä aloitin tässä viimeksi. Ja se on oikeastaan siis ainoa, mitä on tässä nyt ehtinyt vähän neuvoa. Mulla on ollut siis, vaikka oli hiihtoloma, niin enpä kyllä ehtinyt istua ja olla. Vaan oli niinku sinne ja takaisin tyyppinen matkalla pohjoiseen. Me ollaan edes puhuttu siitä, mutta puhutaan sitten jossain välissä. Niin tein viimeksi tässä tilanteessa niin tämän alun, eli tämän reunan. Ja sen oli tää ihan, joo. Ja sen mä joudun tekemään uudestaan, että se jotenkin lörpötti, se ei ole hyvä. Mutta tästä on tulossa siis tällaisen pienelle henkilölle tämmöinen ihka oma 4-mallinen torkkupeitto. Ja tämän tarkoitus on ollut lämmin ja värikäs. Ja tässä ollaan sitten oltu tämmöisessä sadbake maailmassa, koska mä oon yrittänyt metsästä. Ja siis tää on tehty maijasta ja nallelangasta, jotta voi pestä. Että laittaa pesukoneeseen huoletta, ettei tarvitse sitä miettiä. Mutta siis se, että kun ei ole värejä. Siis nalle on semmoinen sadbake vähän tällä hetkellä, ne nallevärit. Siis siellä ei ole semmoisia oikein, ne on vähän sellaisia niinku, murrettuja tällä hetkellä, mutta Maija-lanka on sitten ollut se, josta on joutunut. Siis tämä on jämälankatyö, jonka takia on joutunut ostamaan enemmän lankaa kuin olisi klassikko. Sitten täällä niin kuin tää on mun väriterapia nyt, että mitään erityistä suunnitelmaa ei ole. Vähän ehkä sillä tavalla, että siniset ja vihreät kulkee niin kuin peräkkäin ja sitten punaiset ja keltaiset menee peräkkäin. Ja sitten yritän niin kuin vähän sillä tavalla myös, että olisi tummat ja vaaleat vastatusteet. Jos on vaalean sininen, niin sitten olisi tummempaa tältä toisella puolella ja päinvastoin. Ja tässä näkee siis tämän kohdan, milloin loppu jämälangat, ja mä tajusin, että mun on pakko ostaa jotakin. Niin kuin, että tähän saakka pääsin vanhoilla langoilla. Ja tässä näkyy kyllä sun värimaailma kyllä niin, aika hauskasti. Niin, tässä kohtaa sitten, että nyt tämä tarvii raikastusta ja jotakin niin kuin sellaista iloa ja eloa. Ja tässä on tarkoitus, että tähän ei tule mitään rytmiä ja että tässä on siis niinku kuitenkin niinku tästä tulee ihanaa. Niin ihanaa. Semmoinen niinku että tämä väri-iloittelu, että mä oon tehnyt isompana näitä. Niin tässä ehkä näkyy tämän niinku idea, mikä se on. Ja siis esittelin tämän sillä tavalla tälle perheelle, että se on vähän semmoinen niin kuin joka poikapaita. Siinä on kauheasti eri värejä, mutta kahta aina vaan kerralla. Niin. Mutta paitsi joka poikapöydässä on aina vaan kahta kerralla. Niin, siis että tässäkin ei ole siis... Mutta näähän on ihan, nämä esimerkiksi on ihan semmoisia, mitä on ollut joka poikapaidassa, että nythän nekin on varmaan vaan pelkkää, onko sitä edes enää? Ne on varmaan vaan valko, tummansininen ja valkopunainen. Niin. Tylsää, että sadbakeä ei mitään. No, onneksi on sit vaihtoehto.
Noin puolessa välissä ollaan menossa, että me saa Joo. nautiskella tätä vielä. Mullakaan ei ole jossain vaiheessa ostanut Majan. Mullakaan ei varmaan nyt, että voisi voinut antaa sulle jotain semmoisia, että mä luulen, että ne on ehkä sitten... Mutta tässä mä huomasin, että kun tein, ja kissat vähän kävi tähän käsiksi, että tässä kissat kävi huofuttamassa tätä, niin tämä nyt puran ja poimin täältä sitten nämä silmukat ja teen uudestaan sitten lopuksi ton I-kordin lopetuksen. Niin sä oot tehnyt I-kordin siihen niin kuin ympärille nyt. Joo. Siis aloitin I-kordilla ja sitten teen kumpaankin reunaan I-kordia ja sitten lopuksi päättelen I-kordilla. Joo. Tulee saman tien sitten. Joo. Ja sitten samaan aikaan myöskin niin kuin nämä langan pätkät kulkee täällä I-kordin sisällä. Joo. Että tästä tulee vähän tämmöinen pullea tästä. Joo. Sen takia, että ne pätkät on siellä. Yksi täällä on tippunut, yksi silmukka, niin se pitää sitten jotenkin pelastaa jossakin. Joo. Mutta tämmönen. Joo. Täällä on meillä tämmönen vieraileva tähti. Niin. Lucy on tänään ollut oikein aktiivisesti vierailevana. Tosta tulee ihana. Onnen Pekka. Se tää onnekas kuka. Pikkuinen ihminen saa sen. Joo. Hän tulee vähän ei niin sadbake-henkisestä maailmasta. Niin. Niin tarvitsee ehkä vähän. Niin. Kyllä. Joo. Mun täytyy ehkä näyttää, että siis sanoin muuten tässä näin, että sadbakeista, niin asia, joka ei ole koskaan sadbake, niin on nämä Daikat Studion langat. Että eilen kun me kierrettiin niissä uusissa lankakaupoissa, niin mä ostin tuolta... Sadbake siis tarkoittaa surullista beikeä ja siis on tämmöinen tietty estetiikka ja niin kuin värimaailma ja mistä nyt on ollut juttu ainakin Hesarissa, että kun vanhemmat pukee lapsensa beigeen ja lapset kärsii tai syyllistetäänkö äitiä vai ei, mutta joka tapauksessa se on se estetiikka, se mihin me tässä viitataan. Mutta tämä ei ole se. Niin, mä halusin... Tämä ehkä on. Niin toi on. Halusin kokeilla tätä Daikat Studion sukkalankaa, näitä kitten. Tää on Baby Yoda, joka mua... Nämä on 175 metriä 50 grammassa ja suomalaista sukkalankaa. Tää on aika semmoinen niinku samanlainen kuin että tässä on niinku vähän tämmöistä niinku, että tää on semmoista sopivan karheelta, että tosta ajattelin tehdä sukat, että täytyy vaan etsiä joku jostain samalla tavalla kuin tosta tein noita, että on vähän sitten jotain niinku, kärjet ja tommoset. Täällä on siis heinää. Joo. Ja sitten mä ostin Edelweiss Kremke Soul Woolin sukkalankaa. Tässä on 420 metriä 100 grammassa ja tää oli varmaan semmonen perinteinen 75 joo, polyesteriä. Niin ostin sieltä Armista ja sitten todellakin tätä Wool Dreamersin motaa, josta nyt siis keksin. Sinähän sen sanoit, että se on se mulla on slipoveri. Mulla on olemassa siis että valitsin tämän värin sitä varten, että mä ajattelin, että mä teen tästä jotain kaarokepaitaa, kun mulla on semmoista liilaa Dererum Naturan Gileattia, niin tää sopisi siihen, mutta nyt mä keksin sen. Ja sitten mun piti näyttää, Lucy, mä haluaisin näyttää tätä, jonka päällä sä istut. Voisitko siirtyä siitä? Ai, älä pure mua! Et siirrä. Tule. Kisu. Täällä. Missä se oli? Tuu pois nyt, mä haluaisin nähdä. No niin, kiitos, joo. Niin mulla oli pakko ostaa tämmönen, kun mä käytän sitä semmosessa lyhyissä Nitsin niitä semmosia ketju missä voi laskea noita, mutta 1–10. Niin.
Mutta tässä on sitten se, että jos joskus tarvii, koska mä inhoan kaikkea laskemista, niin ajattelin, että olisiko tää niinku tämmönen, että aina kun on tehnyt, niin voisi painaa. Niin, siinä 200 saakka. Niin. Mutta en tiedä, tuleeko tämä käyttö. Tämä oli niin. Ja tää on tämmönen myös tämmönen stressilelu myös. Että tämmöisiä ostoksia olen tehnyt, vaikka olen, mutta kun oltiin siellä tutustumassa niihin lankakauppoihin. Mutta säkin teit jotain ostoksia. Mäkin tein jotain ostoksia, siis ekasta lankakaupasta vähän myöhästyin, ettei oikein ehtinyt ja sitten tuli vähän kiire, sieltä en ostanut mitään. Mutta sitten toisesta ehin vähän katsellakin ja tämä värihuusi sieltä, Dropsin Airin tämmönen kevään vähän niin kuin ujon vihreä vielä, sen sinertävän, harmahtavan. Ei ole ihan täysin lehmuksen vihreä, mutta ajattelin testata, että miten tämä toimisi pipona. Siinä oli toi ilmaisohja, oliko se Softie-niminen. Joo. Ja oliko se nyt tuolla niitä Dropsin omilla sivuilla, mutta tämä ajattelin kokeilla. Ja sitten siellä oli ihanan värikkäitä puuvillalankoja ja niin just oli tullut kuorma mun mielestä. Joo. Ja en tiedä miksi ostin tätä. Miksiköhän? Tai mitä tästä tulee. Siis yleensä tämä on vastoin sitä ohjetta, että aina pitää jotakin varten olla. Mutta niin nämä mä ajattelin, että mä haluan tehdä sellaisia nupun pussukoita niin kuin niitä lisää kätköjä. Että mä oon yhden tehnyt ja mä käytän sitä penaalina ja se on tosi kiva. Ja heti välillä tekee mieli virkata. Ehkä mä teen tästä sitten rätei. Joo. Mutta tää väri vaan huusi sieltä, että tää on ohkaisempaa, että katsotaan mitä tästä tulee. Joo. Tämmöiset. Eli sitä enempää en. Joo, no me pysyttiin. Hei, meillä oli, ennen kuin siirrytään kohta tuohon kulttuuriin, niin osittain ehkä tästä näin, kun neuloin tätä näin, niin tämähän on puubäätä, eli puuvillaa. Ja mä ehdotin Tiinalle, että mitäs jos, kun meillä ei ollut vähän aikaa mitään kaljaa, niin miten olisi nyt kohti kevättä ja kesää, kun mennään, niin tämmönen puubää kal. Eli neulotaan puuvilla yhdistelmälankoja, puuvilla tai pellava ja villa, mutta villaa täytyy olla ja puuvillaa tai pellavaa ja ei nyt niinku sukkalankoja, vaan että nimenomaan ei mitään muovia. Niin, että puuvillaa, pellavaa ja sitten täytyy olla villaa. Mitä nyt haluaa tehdä, että esimerkiksi tää kävisi siihen, että tää Sofie Scarf ja mä oon tehnyt itse asiassa aika monta, nyt mä rupesin miettimään, niin mä oon tehnyt monta villapaitaa ja mulla itse asiassa on tulossa nyt toi mutta mä oon tehnyt siis tän Anna Johannan Reed ehkä. Paidan. Tää on Holstin Coastia. Ja Holstin Coastista aion nyt aloittaa sit, kun saan tuon ehkä tänään jo aloitan, niin nyt vihdoin sitä Andrea Moorin Stripesia, johon mä oon kerännyt niitä coasteja. Mutta tämän mä oon käyttänyt ja tää Holstin Coast on tosi kiva lanka. Tätä mä oon tehnyt kaksinkertaisena ja aion myös siihen Stripesiin tehdä ja mä oon tehnyt noita kevätpipoja siitä, noita rikkejä. Niin, rikkepipoja. Joo, ne on ihania. Tulee niinku yhdestä tulee pipa. Ja sit mulla on, kuinka ollakaan, lentopaita tehty myös. Tää on De Rerum Naturan Robinson on muistaakseni semmonen, missä on tää on niin kuin DK Worsted Vahvunen ehkä. Niin tämmönen, missä on kans puuvillaa ja pellavaa. Ja sitten mä oon tehnyt myös De Rerum Naturan Candidesta. Tämmösen. Tää oli nyt se Paula Pereiran. Niitä on käyttänyt paljon. Tää on ihana. Tää on todella kaunis. Tää on musta tosi kiva kanssa. Ja sitten mun ensimmäinen villapaita on ollut Jacqueline Cieslavskin Rift. Ensimmäinen villapaita ikinä itse neulottuna. Vai? Mä luulen, että tää oli ensimmäinen, vai teinköhän mä ensiksi Weekenderin. Tämmönen. Tää on hirveän leveä.
Sekin näyttää ihanalta kyllä. Joo, mä en ole käyttänyt tätä pitkään aikaa. Mikä tämä lanka oli? Se just sanoit. No, tää on koustia kanssa. Tääkin on kousti. Ja tääkin on kaksinkertaisella kousti. Että että semmonen. Että tietysti tässä on nyt se, että me en tiedä, että onko meillä, että sen mitään niinku, onko mitään suomalaisia tämmöisiä puupäälankoja? Ei taida olla, vai onkohan se niin? Ainakin pellavaa ja yhdistettynä on useammalla. Niin. Pellavaa ja villaa, että käytähän ihan hyvin. Joo. Mutta tämmönen päätettiin, että vain Instagramissa hashtagi puubää, niinku puuvilla ja sitten niinku bää, niin kuin lammas sanoo, niin beellä. Käytetäänkö me näitä ääkkösiä vai bää? Ääkkösiä käytetään. Joo, bää, koska se on. Baa on eri asia. Joo, puu, bää, kal. Joo. Ja ja sitten ei kyllä katsottu, mutta en usko, että ehkä on haastakin. Ja tonne neulefestareille, eli silloin heinäkuun alkuun asti saa postata keskeeräisiä valmiita. Jos on aloittanut jotain, on keskeeräinen ja rupeaa tekemään, niin saa. Mutta ei tietysti, että en voi laittaa näitä jotka on valmistunut joskus vaan, mutta jos nyt niin kuin tänä aikana neulot jotain tämmöistä valmiiksi niin täytyykö olla valmistyö? Eikö me voi laittaa keskeräisiäkin? Voi laittaa, joo. Eikä me nyt ole niin. Joo, ja arvotaan jotain puupäätä. Ei tiedetä vielä mitä, mutta sitten jonkun puupääpalkinnon saatte. Puupääpalkinnon saatte. Niin, puupäähattu. Niin, olisiko tämä tämmönen näin? Tervetuloa mukaan. Mulla on nyt tässä näin ja Tinuskilla taitaa olla vähän nyt tämmöistä työhässäkkää, mutta ehkä sitten vähempänä kevättä ja alkukesästä. Nyt mulla menee ainakin 5 viikkoa niin, että ehkä en kauheasti mitään ehdi, mutta sitten loppukeväästä pitäisi taas asioiden mennä normaalimpaan huomaan. Tai mikä nyt nykyisin on normaali. Niin. No, mutta hypätään sitten seuraaviin. Kulttuuria. Ja nyt täytyy heti tunnustaa, että meillähän oli siis toi Myrskyluodon Maija lukupiirikirjana, mutta minä olen ollut laiska, enkä ole sitä. Kyllä nyt pitää antaa nuhteita, koska jos olisit lukenut Myrskyluodon Maijan ensimmäisen osan, niin todella tietäisit, mitä on työ. Ja miten ahkeran pitää ihmisen olla töissänsä ja miten nöyrä ja kunnollinen ahkera ihminen tekee käsitöitäkin jatkuvasti. Että oli hyvin realistinen saaristotyökuvaus. Kirja pitäisi antaa pakolliseksi nykynuorisolle, että mitä on se, kun ei ole nettiä. Jos rakas on niin kuin saarella 100 kilometrin päässä, eikä mitään tietoa, onko hengissä vai ei ole. Joo, no, mutta tämä nyt kävi näin, eikä me olla puhuttu nyt, että ehkä me unohdettiin seuraava kirja. Niin, mutta me laitetaan Instagramiin. Joo, sovitaan se kuitenkin. Niin. Ja mä voin sitten, laiskan läksynä luen sitä. Tai kuuntelen sen seuraavaa kertaa varten. Teet jotain oikein sellaista piikikästä. På svenska. Niin. Joo. No, ootko lukenut jotain muuta? Oon. No, kerropa mitä sun suosikkeja. Mitähän mä oon viimeksi kertonut? Mun pitää ottaa lunttilappu täältä. Siis luin sellaisen kun Rachel Kask, miten sanotaan, ääriviivat. Ja menee tähän genreen, että naiset kirjoittavat vähän niin kuin sama kuin Tuve Titlevsenin ja sitten toi Deborah Levi niin, levy kirjoitettuna. Ja siis siitä on myös trilogia nyt ainakin vähintään ja tykkäsin tosi paljon, että jos haluaa Kreikkaan, saaristoon, vanhojen ukkojen veneisiin ja muihinkin kiinnostaviin näkökulmiin, äärimmäisen kiinnostavasti jotenkin kerrottu ja siis se kerronta pitää mukanaan. Sitten
sitten Tie myrskyluodelle, se oli selvä. Ja sitten luin tämän suositun japanilaisen Ennen kuin kahvi jäähtyy -kirjan, josta Hesari siitä iloitsi. No mitä sä iloitsit? Sä et iloidu. Se oli kyllä ihan kiinnostava, mutta sitten siinä oli yksi asia, mikä mua rupesi tökkimään ihan hirveästi. Ja sitten kun se rupesi tökkimään, niin sitten mä en voinut niinku sietää jotenkin siis, saanko mä sanoa, mikä mua rupesi tökkimään? No, jos te haluatte lukea, niin nyt silmät ja korvat kiinni. Naisen asema. Herran Jumala, kun niiden kaikkien eukkojen piti siis uhrautua. Oli ne nuoria tai vanhoja tai mitä tahansa, niin sitten aina kaikki ratkaisi siltä, että naiset uhrautu. En tykännyt. Mutta se oli 2015 kirjoitettu, että ehkä siinä ei ollut tämmöistä vielä. Mä luulen, että mä oon näistä muista puhunut. Puhutaan Vartivoimasta, koska se oli... Mä kuuntelin kanssa, mäkin olen muutaman kirjan kuunnellut, mutta tuo Vartivoima oli nyt tämä viimeisin, joka on tämmöinen järjestelykirja. Ja mulla oli todella niin kuin paskapäivä töissä. Ja sitten mä rupesin kuuntelemaan sitä, tulin kotiin ja ajattelin, itkua väänsin bussissa, kun otti päähän niin kaikki asiat. Ja kuuntelin ja se oli tosi inspiroiva ja ajattelin, että mutta en kyllä nyt jaksa mitään. Siinähän sanotaan koko ajan, että jos olet kuormittunut, niin älä että sitten otat rauhallisesti ja muuta. Niin mun piti viedä kylppäriin laukusta laittaa joku shampoo, jonka oli ostanut. Ja mulla oli takki vielä päällä, niin yhtäkkiä huomasin, että tyhjennän kylpyhuoneen kappia takki päällä. Ja on siis tehnyt täällä näin erilaisia poistoja ja miettinyt ja saanut tein pari laatikkoa ja semmoista, mutta nyt on ollut muutaman päivän tauko. Mites sulla? Toimiko? Joo, no siis mähän harrastan näitä tällaisia, että jos on ongelma, niin nostan siitä kirjan tai kuuntelen siitä kirjan. Niin kyllä mä niinku innostuin tuosta ajatuksesta, koska se oli ensinnäkin kirjoitettu niinku tavalliselle ihmiselle siitä näkökulmasta. Ja siis niinku se oli virkistävä ja sitten se, että missä säilytät muumimukeja? No jos et käytä, myy ne! Niin. Mulla on muuten tästä näin, kyllä, joo. Niin se oli jotenkin niinku, mä tykkäsin siitä, että se oli niin jalat maassa ja Suomi-näkökulma ei ollut mitään tämmöistä konmarihenkistä kerralla. Kaikki vaan 15 minuuttia kerrallaan. Ja sitten siitä mä tykkäsin erityisesti, että siinä oli paljon tämmöisiä näin, että nyt järjestä voit järjestää nämä johonkin laatikkoon. Etsi nyt kotoa sopiva laatikko. Ja sitten sanottiin, että älä osta ennen kuin ostat jonkun uuden säilyttimen sitä varten. Niin kokeile ensiksi kotona olevalta jostain laatikossa, että niin kuin, sopiiko tämä säilytys sulle ennen kuin ostat lisää kamaa. Et sitten jos se sopii ja haluat sen kauniin laatikon, niin sitten osta se. Mun mielestä tämmöiset oli erittäin hyviä. Ja just se semmoinen niinku, pieniä asioita kerrallaan. Ja sitten mulle tuli esimerkiksi tämmöisiä aha-elämyksiä, että kun siinä sanottiin vaikka noista paperikasoista, joita nyt tuossa näen, että ennen kuin rupeat pistämään niitä pois, niin mieti, että mitä papereita siellä on, koska sehän tarkoittaa sitä, tai mitä tavaroita on, että niille ei ole paikkaa, semmoista mihinkä ne menee. Ja mieti, että mitkä asiat sulla menee aina oikealle paikalle. Niin, tää oli mulle, mä olin koko ajan silleen, wow. Ja tässä on myös Facebook-ryhmä tämän kirjan tai ympärillä, niin sitten sieltä saa inspiraatiota. Mutta se niin kun, mulla vaan siis ei ole mennyt kauheasti käytännön tasolle tää. No mulla oli alku oli into ja sitten oli hyvä, mä puhuin mun työkaverin kanssa tästä näin niin kuin ohimennen kokouksessa, siis oltiin tämmöisessä etäkokouksessa ja sitten tulee illalta, että en ole kuullut, täytyy laittaa kuuntelu. Sitten tuli illalta kuva, että no, mä oon nyt yhtäkkiä tyhjentänyt keittiön kaapeen. Kuvat, miten tässä näin kävikään.
että varoituksen sana, että voi aiheuttaa. Niin, siis oikeasti siitä tulee tyydytys, kun saa jonkun sellaisen niin kuin läjän putsattua ja sitten niin kuin semmoinen ihan rehellinen niin kuin munakellomeininki. Jos ajattelee, että töitä voi tehdä tomaateissa eli 25 minuuttia kerrallaan, niin tämä järjestysasia niin 15 minuuttia kerrallaan. Niin. Ja sitten mä esimerkiksi semmoisia asioita, joita mulla on ollut kotona, mihinkä mä en ole saanut aikaisiksi, että, niinku, että on ajatellut, että ne inhottaa, että toi on setvimättä. Niin sitten on ollut jotenkin jännä, että mulla on saattanut olla joku asia, että siihen ei ole mennyt kuin se 15 minuuttia. Mutta ei ole vaan saanut aikaisiksi, kun se tuntuu jotenkin niinku vaikealta. Mä yhden kirjan olen kuunnellut hirveästi dekkareita, Islantiin suuntautuneita dekkareita, niitä Sigrid jonkun Dottirin semmoinen trilogia kuuntelin, mutta sitten ja Reykjavik-nimisen dekkarin, mutta sitten mä kuuntelin Celeste Ng:n Kadonneet sydämet, joka oli aika kiinnostava vähän tämmöinen niinku, vähän niin kuin Handmaid's Talein tyyppinen, mutta semmoinen jossa niinku, dystopia kuvaus, joka oli musta hyvä. Mä oon kuunnellut niitä Celeste Ng:n kirjoja aikaisemmin, että ne on hyviä, että hän kirjoittaa Amerikan aasialaistaustaiseen niin kuin yhteisöön usein liittyvät, niin kuin tämä kirja oli. Niin semmoinen. Mutta sitten me ollaan käyty teatterissa, ollaan käyty katsoa osittain samoja näytelmiä ja sitten sä oot käynyt, mitäs sä... Maakuntia myöten. Niin. Mutta puhutaanko ensiksi, mitä me ollaan yksi käyty katsoa samaa, meillä oli vähän eri kokemus. Eri versiolla, joo. Niin. Me käytiin siis, se mitä käytiin katsoa samassa, niin mä kävin katsoa ennakossa, siis ensimmäistä kertaa, kun se esitettiin, ja taisi olla niin kuin juuri ton 50-vuotispäivä. Kom-teatterin Putoavat linnut. Joo. Smell of Roses, joo, se originaali. Ja olihan se niin kuin, kyllä kertoi tästä maailmasta ja ajasta ja vähän niin kuin tykkäsin mutta ei ollut kevyt eikä helppo. Et siis se oli vähän niin kuin, laittoi miettimään ja ajattelemaan kyllä. Mutta sitten miksi tämä oli niinku silleen kiinnostavaa, että siinä kävi niin, että pääosan esittäjät vetäytyi terveydellisiin syihin vedoten. Ja siihen jouduttiin sitten ottamaan, tai on tullut nyt uusi pääosaesittäjä pari. Ja mä olin itse asiassa katsomassa sitä, että ne oli niinku 2 päivää vai 3 päivää harjoitellut sitä. Ja niinku ensimmäinen niinku esitys, joka ne veti Mä kävin katsoa siis ensimmäisen esityksen yleisölle sillä alkuperäisellä kokoonpanolla ja sä ensimmäisen esityksen sillä uudella. Niin, paitsi että alkuperäiset tuli harjoitellut sitä kuukausia. Niin, siis että niillä oli silleen... Mutta kuitenkin ensimmäistä kertaa yleisön edessä. Niin. Joo, että sama sillä tavalla, mutta siis siinä niinku... Että ehkä niinku se tulkinta oli vielä niinku hakusessa, koska niillä oli, se alkaa niinku todella pitkällä niinku, niin, 40 minuuttia, kun niillä on niinku 2 tämmöinen dialogi. Ja niinku semmoinen, niin kyllä sillä niinku tarvittiin kuiskaajaa, mutta kyllä niinku tosi hyvin sen, että kyllä se oli musta niinku uskomaton taidon näyte. Siis sillä niin. Ja sitten siinä oli kyllä, niinku, tykkäsin kovasti lavastuksesta ja niistä ratkaisuista, että ne musta toimi siinä tosi hyvin ja muita. Että, ja ei ollut mikään helppo kyllä, että ei ollut iloinen. Joo, se mikä siitä puuttui oli isä-lapsikeskustelu. Kokonaan. Siinä oli äidit vaan. Mutta suosittelen, se oli hyvä, mutta ei kevyt. Joo. Ja siis niin kuin vaikka nyt mä näin sen siis ensimmäisen, niin, ja nyt siitä oli itse asiassa Hesarissa uusinta arvio, että kyllä niin kuin sai hyvät arviot myöskin tämä, niin kuin, että vaikka vaihtuikin näyttelijät, niin silti se on. Teatterissa voi käydä joskus niin, että niin. vaihtuu tekijät kesken kaiken. Niin.
Että sitten täytyy yrittää selvitä. Niin. Sitä se on. Joo, no mitäs muuta sä oot käynyt kattoo? Sitten mä kävin katsomassa, 2 kertaa on käynyt Uuteen Nousuun Kuuteatterin. Mulla on siihen liput. Mitäs sä oot siitä tykännyt? Mä tykkäsin kyllä tosi paljon. Me ollaan niinku vähän niinku vanhempia kuin se, mihin Joo, se siis, että lama iski vähän eri tavalla. Siis se vei meiltä niin kesätyöt ja niin, mutta siis tavallaan niinku, kyllä niinku nämä asiat, Esko Ahot ja leikkaukset on tuttuja, mutta tykkäsin tosi paljon. Siis siinä on todella paljon käytetty niin kuin videota ja valoja ja ääniä ja siis koko tilaa, ihan koko tilaa. Siis mä tykkään semmoisesta kekseliäisyydestä ja luovuudesta ja mieletöntä näyttelijän työtä. Ja mä vein sinne siis niinku 50 lukiolaistakin. Siis mä en ole ehtinyt vielä nähdä muuta kuin, siis torstaina kävin niin ne pikakommenttien perusteella niin tykkäsivät tosi paljon ja sitten nekin, jotka olivat hyvin skeptisiä. Niin yksikin sanoi, että parempi tämä on kuin ooppera. Olivat siis oopperassa tuolla taidetestaajissa 8-luokalla, niin nyt sitten mutta meillä on vielä käsittelemättä se. Ja se on pitkä, se on sen ongelma, siis se on vähän liian pitkä, siitä olisi pitänyt vähän lyhentää kohtauksia ja muuta. Mutta kyllä se ei tuntunut kuitenkaan pitkältä muuta kuin siinä mielessä, että arki-iltana sitten on vasta 11 kotona, niin se ei ole kiva. Mutta ja siis aivan ne näyttelijän työn suoritukset oli kyllä niin kuin ihan huikeita ja huippuja ja siis se yhtymäkohdat niin kuin nykyaikaan. Sakset. Leikkaukset. Yes. Sitten mä kävin kattoon, vai sanoiko se sun, mennäänkö vuorovedolla? No sitten mä kävin kattoon, no sen voisin sanoa, koska siitä on yksi esitys varmaan vielä jäljellä sen jälkeen, kun tämä ilmestyy. Niin Kansallisteatterin pienellä näyttämöllä Europeana, joka sai aika huonot arviot Hesarilta, en tiedä vaikuttiko se, mutta käytiin katsoa sitä tuossa noin, me piti mennä katsoa sitä ennen joulua, mutta sitten jouduttiin siirtämään lippuja ja tykkäsin ihan hirveästi. Se on vähän yli tunnin kestävä, että siinä ei ole väliaikaa ollenkaan ja se on kyllä semmoinen niin kuin aika vyörytys. Ootko lukenut sen Europeana sen kirjan? En. Mä kuuntelin sitten sen kirjan, koska mä halusin, ja se on kans niinku, voisin suositella, tai suosittelen sitä kirjaa, koska se oli musta... Kenen se on? No, Tiina, sä kysyt nimeä. Jonkun tsekkiläisen. Jotain, joo, mutta siis tätä kertoo 1900-luvun Euroopasta ja niinku, kyllä niinku, se on hyvä kuunnella, ja että kun ollaan niin itseämme täynnä ja me ollaan niin erinomaisia, niin kyllä me ollaan kaikkea kauheita pystytty tekemään. Ja siis niinku, me tarkoittaa eurooppalaisia. Niin, ja niinku ihan barbaareja ja niin edespäin ja kaikkea sellaista. Mutta niinku, kyllä siis niinku semmoinen niinku sitä, aika paljon tietysti sotiin liittyviä asioita siinä, niinku, mutta siis niinku, surullista, kauheata absurdiutta, mitä niin kuin on ja miten niin kuin niistä asioista puhutaan ja muita. Mutta se on niin kuin jännittävä, siis semmoinen, että siinä on hirveästi sitä puhetta. Ja sitten mä ajattelin, että kun mä rupesin kuuntelemaan sitä kirjaa, että miten paljon, mutta kyllä mä niin kuin, kyllä tosi paljon on jäänyt sieltä. Ja sitten mun yksi kaveri, joka on kiinnostunut historiasta, meni katsoa ja tykkäsi hirveästi. Siinä oli kyllä niinku mahtavaa kans näyttelijän työtä, koska ne niinku esiintyy aika paljon ryhmänä, että sit niinku niillä vaihtuu sillä tavalla, että toinen jatkaa kesken lauseen ja sitten se on aika niinku tiivistä menoa. Et mä ajattelin, että siinä on niinku tosi tarkkaa työtä täytyy olla, koska jollakin menee rytmi, niin koko rytmi menee siinä. Että se on ihan uskomaton. Ja sitten siinä oli kuitenkin sit semmosia niinku toistoja ja niinku taukopaikkoja, että pystyi niinku katsojana vähän hengähtää niinku, ja vetää siis silleen, että mitäs tässä oli. Että se oli musta niinku tosi hienosti tehty. Että mun mielestä yksi esitys on jäljellä, että menkää, jos olette Helsingissä ja voitte, niin tykkäsin kovasti. Mutta siis todella paljon. Joo. No mut siitä sitten sä oot. Sitten mulla on vielä 2. Käytiin katsomassa
melkein vähän niin kuin samankaltaisella porukalla, niin ennen ne kummipäin. No me käytiin eka Mansikkapaikassa, Kansallisteatterin Sofi Oksasen ja Mika Myllyahan uusi, ja se oli, taisi olla ennakko siis myös, eli ennen ensi-iltaa. Niin äärimmäisen tärkeästä aiheesta kiinnostava näkökulma, nimi aivan loistava. Oma maa mansikka, muu maa mustikka, ja sitten siellä oli mansikat ja mustikat vielä niin kuin toistu. Ja siis se, että kuka on hyvä ja kuka on paha ja perhe ja samassa perheessä niin tämmöisiä Sofi Oksasmaisia niin kuin, teemoja löytyi sieltä. Mutta oli jotenkin kyllä teatterina raskas ja semmoinen, niin kuin, että kun kaikki maalaisisännätkin puhuvat kirjakielisesti ja se rytmi oli, ehkä se muuttuu sitten, kun se oli kuitenkin ennakko, niin se oli vielä siis semmoinen jotenkin junnaava, se rytmiä, tekstiä paljon, ja sitten mä olisin odottanut paljon enemmän teatterin keinoin kerrottuja asioita, että kaikkea ei olisi tarvinnut kertoa, vaan niitä olisi voinut näyttää. Ja sitten taas tämä Ennen lintuja Seinäjoelle, joka perustuu tuon Merjamäen Ennen lintuja nimiseen kirjaan, joka sitten siinä niin kuin oli siinä oli käytetty kunnolla teatterin keinoja, että siinä oli niin kuin oikeasti niin se oli sen takia kiinnostavaa, että siinä kaikkea ei kerrottu, vaan näytettiin, mikä on niin kuin vähän teatterin ajatuskin. Et siinä, no toisaalta se oli sitten ehkä semmoinen juonellisesti vähän Suomi-filmiä ja tällaista romantiikkaa, hoitajattaria ja sotilaita ja kaikkea sellaista, Itä-Suomi, Länsi-Suomi. Mutta joo, siinä oli kaikki mun teatterikokemukset. Mulla oli vielä sitten pari, mä kävin kattoo kaupunginteatterissa, itse asiassa on käynyt kattoo 2. Toinen käytiin kattoo Rakas Evan Hansen sun tyttäres kanssa, oli lahjaksi, ja sitten sun puolison kanssa sattumalta, koska musikaalia täytyy sanoa, että kyllä Suomessa osataan tehdä, että on kyllä niinku laadukasta kaupunginteatterissa on niinku musikaalit, että se on semmoinen jenkki että musta se jotenkin tuntuu hassulta välillä niinku semmoinen cheerleaderit ja bar mitzvat ja mitä muuta, mutta hyvin oli tehty. Mikäs oli kotona? Tuliko sulle kommenttia? Aika vähän. Siis tykättiin kyllä, mutta sitten se niinku ihan selkeästi vähän joutui lypsämään. Niin, mutta musta tuli että kyllä oli hienoa työtä. Ja sitten kävin katsoa Jerusalemin, joka on niinku, varsinkin Santeri Kinnusen tämmönen pääroolissa niinku tämmönen suurtyö, joka siis sijoittuu Englantiin, niin kuin tuossa 90-luvun Englantiin, 2000-luvun Englantiin, niin vähän tämmöiseen niin kuin syrjäytyneisiin ihmisiin tai syrjäytyneeseen syrjässä elävään miehen ja sen niin kuin tämmöisiin kavereihin tai niin kuin, pikkukylän porukoihin. Ja se oli jännä, kun siinä oli 3 näytöstä ja ensimmäisen näytöksen jälkeen oli väliaika, ja siinä vaiheessa mä ajattelin, että mihinkään tämä menee, että mä en jotenkin saa tästä kiinni, ja niin kuin, on vähän niin kuin, oli vähän sillä, että en tiedä. Mutta sitten kun alkoi toinen näytös, niin herra jästäs, se niin kuin jotenkin lähti, että sitten musta niin kuin paras, ja oli kyllä niin kuin huikea työ, ja oli Santeri Kinnuselta huikea työ, ja tykkäsin. Ja sitten jotenkin, ja paljon oli keskusteltavaa, sit kun olin mun ystävän kanssa, niin sen jälkeen niin kuin paljon mietittiin asioita. Ja sitten semmoinen niin kuin kokemus, että oli helmikuussa, ja oli niin kuin tosi lumista ja talvista, ja tultiin sieltä pois sieltä esityksestä, mentiin hakemaan takkia Narikasta ja käveltiin niin kuin ulko-oven ohi ja satoi lunta.
niin mun kaveri katsoi sinne ulos ja sanoi, että mä unohdin, että on talvi, koska siinä oli, että oli niin kuin jotenkin siinä, että oli jotenkin niin kuin se, että se oli kyllä niin kuin, sitten kun siihen pääsin, siinä oli kyllä semmoinen outo, että siinä oli toisen ja kolmannen näytöksen välissä, niin oli tauko, ehkä 5 minuuttia, jossa ei poistuttu. Pantiin valot päälle, ei poistuttu, eikä tapahtunut silleen mitään. Mä en niin kuin tiedä oikein, että miksi oli, että vaihtuiko siis ei vaihdettu mitään niin kuin, ei ollut mitään lavastusjuttuja eikä mitään semmoista, että olisi niin kuin vaikka pitänyt näyttelijöiden jotenkin niin kuin jotain semmoista isoa. Et en tiedä, miksi se oli semmoinen ratkaisu, tai onko se, että niinku, että se tuntui vähän hassulta, että ihmiset sitten nousi ylös ja venytteli, mikä tietysti oli ihan hyvä, mutta että se oli semmoinen. Sitten tultiin pois sieltä maailmasta. Niin, teatterin taika siinä vähän. Mutta että kyllä se oli siis semmoinen, että siinä oli niinku monenlaisia teemoja. Että semmoista. Ja sitten ehkä nyt semmoinen teatteriin vähän niinku liittyvä, että mä kävin katsoa Hamissa sen eteläkorealaisen taiteilijan, jonka nimeä enkä näyttelyn nimeä muista. Ja se ei jotenkin kauheasti niinku se näyttely niin tehnyt vaikutusta, mutta mä satun olemaan, tai olin kyllä niinku ajatellut, että mä menen katsoa sitä silleen, että kun siellä on se niinku pari viikon kerran kuussa on teosten aktivointi, että niitä liikutellaan, niin oli se aktivointi, jos sieltä tuli niinku musiikkia, sitten niinku, siinä oli, niitä liikuteltiin niitä teoksia niinku tietyn koreografian mukaisesti. Ja se oli musta se, sit kun ne teki sen aktivoinnin, niin se oli todella niinku koskettavaa, että siitä mä niinku tykkäsin niinku paljon. Et se oli ihan semmoinen, niinku, että mulle tuli jopa niinku siis, että se oli jotenkin tosi jännä ajatus. Niin. Mutta siis ihan niin kuin kerran kuussa joku tavalliset muotokuvat sillä vähän niin kuin pyörittelisi hartioita ja sitten jatkaisi. Mut muuten se jotenkin jäi vähän semmoiseksi, niin kuin, vähän, että mä en niin kuin ihan kaikista saanut kiinni sillä, että en tiedä, että, niin kuin, että se olisi jäänyt muuten. Mutta alakerrassa siellä on semmoinen jonkun kokoelmista koottu tyttö, joka muuttuu ruusupensaaksi, jossa oli. Mä tykkään siitä, että siellä oli niinku eri taiteilijoita, eri aikakausit, eri tyyleillä tehtyjä, niinku tavallaan rinnastettuja töitä paljon. Niin se on musta aina kauhean kiinnostavaa, niinku semmoinen, että mitkä näissä on. Kerroksellisuus. Niin, että semmoista siitä mä tykkäsin kovasti, että jos menette, ja nyt tänään on viimeinen päivä Marja Pirillä, kävitkö katsomassa? Se oli siis ihana. Missä se oli? Taidehallissa. Mutta se on tänään viimeistä päivää. Sori niille, jotka ette nähneet. Tää on tätä. Niin, ei ehdi. Kaikkea ei. Se pitää hyväksyä. Nyt me lopetetaan. Joo, ilmoitetaan kirja. Joo, ilmoitetaan kirja ja muistakaa puupää, kal. Ja varmaan palataan tuossa huhti-toukokuussa seuraavan kerran. Että tässä menee nyt tovi jos toinenkin. Joo. Mutta kiva, jos jaksoitte katsoa ja saa tilata ja saa tykätä ja saa kommentoida. Yes. Ei olla ihan vielä 1500 tilaajaa. Otetaanko tavoitteeksi? Tilatkaa. Ja kiitos kommenteista. Me ollaan vähän huonoja ehkä niinku vastaamaan. Kyllä me niinku tykätään ja luetaan ne, mutta hei hei. Hei hei. Haluatko Lucy sanoa hei hei? Täällä näkyy vähän korvaa. Korvaa. Noniin. Korvakärvet. Noniin, moikka.